muutama pisara kerrallaan, niin, ja sitten välillä katsoo kuinka paljon siitä tulee ihan vaan sillä, että väliajoilla esimerkiksi laittaa, taittaa, jos on keltaisuutta, niin kuva alentaa, niin sitten jos on liian keltainen, niin sitä voi vähän taittaa sitten. Ja joo, tästäkin tulee aika pinkkiä, kun tuota muutaman pisaran laittaa sinne hoitosuihkeeseen. Tai no, on sillä nyt vähän enemmänkin kuin muutama, mutta siis niin kuin kannattaa vähän kerrallaan laittaa, ettei sitten mene liian punaiseksi. Ja tosiaan sitä kun suihkuttaa, niin kyllähän se nyt meinaa tietysti yhteen kohtaan jäädä enemmän kuin, että ei sitä nyt ehkä ihan tasaisesti saa sittenkään, vaikka sitä olisi hyvin hyvin vähän siinä sitä väriä. Mutta joo, semmosia mä välillä laittelen. Nyt se on taas suihkutin mä eilen siihen vähän se ehkä. Joo, voi. Niin. No, se oli ainakin semmonen asia, mikä mun piti kertoa. Eipä tässä tosiaan muuta oikein oo tapahtunut. Tanssissa, mä en muista kerroinko mä jo siitäkin, mutta joo. Meitä oli tosiaan siinä jatkoryhmässä, esiintymisryhmässä niin vähän, että sitten meidät yhdistettiin siihen keskitasoryhmän kanssa. Tai no, voiko sitä sanoa enää keskitasoryhmäksikään, jos ykkösryhmäkään ei enää ole. Se on Äänekoskella tämmöistä, ei riitä tanssijoita. Jyväskylään en nyt kyllä ole ajatellut lähteä. Niin, semmonen pitäisi muuten selvittää, että onko siellä Tikkakoskella. Sehän ei olisi niin kaukana. Tai Laukas. Joo, se pitää muuten selvittää, kyllä. Kyllä mä nyt aion käydä tossa. Ihan hyvä, että siellä tulee kyllä tekniikkaa hyvin ja sillä lailla, mutta me ei nyt sitten kyllä koreografioita niin nopeasti ainakaan sitten käydä. En tiedä, onko sillä sinänsä niin merkitystä, koska kylläpä ne tahtoo unohtua äkkiä ne tanssit. En tiedä, pitääkö sitä ruveta vaan enemmän improvisoimaan ja sellaista. Satun kanssa kyllä haluttais esiintymäänkin välillä. Meillä on nyt vähän mietinnässä, että me voitais kahdestaankin harjoitella välillä, mutta missä? Joskus ollaan siinä Satun luona harjoiteltu, sillä nyt on vähän enemmän tilaa olohuoneessakin kuin mulla. Joo. Joskus ollaan pihallakin harjoiteltu, liikkarin pihalla ja joskus liikkarillakin. Mutta meillä ei oikein ole semmoista tilaa missä. Mutta loppujen lopuksi ei siihen hirveästi tarvikaan tilaa. Ei me nyt. Sehän on kuitenkin. Joo, mä pohdin liikaa. Mutta siis se on niin, painottuu kuitenkin tähän keskivartalon ja liikkeisiin, että ei siinä nyt niin sinänsä tilaa tarvita, että ei tarvi
isoa salia tai muuta sellaista. Mutta joo, pitemmittä puheitta nyt tämä täältä tähän loppuu, mutta kun ei nyt ole oikein mitään mielessä. En ole muuta kuin maalailut tässä ja kerran viikossa lauluharkat ja vähän nyt on yrittänyt tanssiakin ja vähän olen yrittänyt nyt lisätä jotakin lihan tilalle. Äskenkin söin tofua ja paistoin. Ja laitoin siihen pestoa, tomaattipestoa. Se oli kyllä oikein hyvää ja oli älyttömän täyttävää. Aamulla join rasvakahvia, en tee missään tehosekoottimessa, mutta laitoin siihen kookosöljyä ja MCT-öljyä ja niin voita olisi pitänyt laittaa enemmän, eikä sitä nyt voita tule muuallakin ihan riittävästi. Sitten joo, äsken join tota sellaista vihersekoitusjutskaa, missä oli varmaankin näitä puhdistamon purkkeja, missä on, siinä on varmaankin spiruliinaa ja nokkosta ja oliko siinä jotain orasta, ehkä ohran orasta. Ja sitten laitoin toista purkista rahmia. Mä otan sitruunamehua ja vettä. Ne. Mä annan nuo viherjauhet mielellään tollai laitan, että en mä mihinkään pirtelöihin sotke, koska mun mielestä se kuitenkin se maku ei nyt niin eroottinen ole, että joo. Itse asiassa sen takia mä haluaisin sitä lihaa vähentää, koska sellainen asia on, että se saattaisi lisätä notkeutta, mikä olisi tietenkin älyttömän hyvä asia. Koska se nyt olisi tanssijalle aika olennaista ja yritän välillä vähän joogatakin ja venytellä ja mutta kyllä siinä varmaan on joku juttu siinä on. Voi olla, että siihen vaikuttaa muutkin asiat. Joo, mä luin esimerkiksi siitä, että nimenomaan vehnä ja juustot esimerkiksi, kun ne muodostaa vähän niin kuin, siis vehnäjauhostahan voi tehdä liisteri, niin kyllä se melkoista liimaa on. Että mitä se sitten tuolla elimistössäkin tekee. Kyllähän esimerkiksi kaurapuuroha on ihan sama asia. Vaikka kaura nyt se ei niinkään gluteenia sisällä, mutta jos on joskus tippunut kaurapuuroa vaikka pöydälle, niin kyllä se on kivikovaa. Että kai sitä liima-aineksia on vähän muissakin. Ja entäs sitten esimerkiksi pellavan siemenet, sehän tulee semmoista limamaista. Niin kuin kaurassakin se, onko se sitä pektiiniä vai mitä, se on semmoista erilaista kuitua. Mutta onko se sitten kuitenkin erilaista? En tiedä, kaura mulle sopii kuitenkin paremmin, kyllä mä oon sen huomannut. Ja joo, nyt
Niin, nyt kahviin laitoin myös sitten mantelimaitoa tällä kertaa. Se oli ihan hyvä. Välillä laitan myöskin sitä Oatlin ikaffe kauramaitoa. Oatlilla on muitakin kauramaitoja, mutta se ikaffe on semmoista, se on vähän rasvasempaa. Vähän. Siis se on itse asiassa vähän niinku punaista maitoa, että kyllä siinä ihan on reilusti rasvaa, mutta eiköhän se ole ihan hyvä rasva. Joo. Teekin loppu voi hitsi. No, siinäpä tässä nyt kaikki tärkeimmät tällä kertaa, että palataan taas.